Uusi Rotex-pumppukytkin koostuu seuraavista osista. 2 vakionapaa, DK:n välikappale ja 2 joustoa. Pumppukytkimen asennus. Asennukseen tarvitset vain 6 avaimen. Aluksi asetetaan napa akselille, toinen napa toiseen akseliin, jonka jälkeen joustot välikappaleeseen. Tämän jälkeen laitetaan napa lähes oikealle paikalleen. Aavistuksen verran kiristetään. Kohdistetaan. Annetaan vastakkainen napa paikalleen, jonka jälkeen lopullinen kiristys. Asennus on valmis.